Kalian nanti koira kurus bentuk kalian. Se oli niissä arvosteluohjeissa. Okei. Eikä kato, kun tuomari kysyi sitä, että antaako hän noin erinomaiset nyt vai sitten vasta tuossa, eli KP, vaikka vasta sitten tuossa. Ei, eikä sanoa, että hän voi antaa sen sitten tuossa sijoittaessa. Mutta hän ei tiedä oikein tiennyt, kuinka hän antaa. Ja sitten voi olla, että se joutuu vielä uudestaan, että katsotaan nyt. Sillä lailla lähellä, että sitten joo.
Kun on vielä pissipentu, pispentu. Aa, niin. Jos se voittaa tätä Tarvit toisia messiä. Varmaan pitää ruveta